5 800 €. Se on loppuviimein aika mitätön hinta, jos me voidaan välttää kalliit virheet ohjelmisto- tai laitekehityksessä. Liian usein tuotekehityksessä lähdetään toteuttamaan ennen kuin oikeasti tiedetään, mitä pitäisi lähteä tekemään. Voi olla, että joku teknologia ei taivukaan siihen. Voi olla, että tavoitteet muuttuu lennossa. Taikka sitten aikataulu voi venyä kuukausilla. Ja tässä hommassa sitten palaa hihat sekä rahat. Sen takia me aloitetaan lähes jokainen projekti kattavalla esiselvityksellä. 5 800 € saat kattavan määrittelyn, alustavan arkkitehtuurin sekä arvion niistä projektin kustannuksista. Ja yleisesti ottaen hyvin tehty työ siinä alussa, niin koko projektin aikana se voi säästää satoja tuhansia euroja. Meidän asiakastyytyväisyys on 9,8/10. Ja tähän meidän esiselvitykseen kuuluu myös tyytyväisyystakuu, joten huonomminkin voisi valita, kun ottaa meihin yhteyttä.